Jees, lähdetään tonne. Nyt peruutetaan tuohon varsinaiselle uralle. Hello! Jos mettään haluat mennä nyt, niin joku varmasti yllättyy. Tämä. Oho, hyvät on portaat. Mennään kohta, voi pikkusen heilauttaa, kun tosta mennään. Oops. Oho, tos mennään reppukin kaatu. Noin, meillähän nousi perhana. Tästä voi melkein tykätä, kun nyt nousi kato skuuppi ylös. Ja no taas, kuin Tommi pärjää tässä hommassa. Se jyrkältä näyttää, mutta Mersukin meni tästä niin nätisti, niin eiköhän tämmönen yksi sisu siitä ihan yhtä lailla. Amma ajan mökkitien. Mä arvaan seuraavan ohjausliikkeen. Ei, ne portaat on vasta tuolla. Nää on pieniä. Mä en lue näitä portaiksi vielä. Ja keskittyneesti vaan. Tasainen veto. Ja puiden kohdalla kättä sisään. Oh, oh, ah. On tää vaan hauska harrastus. Toivottavasti tästä ei mene se kaikista suurin hauskuus, kun tästä maksetaan vielä palkkaan. Joka pyörän betone. Ei automaattivaihteinen, ei oo. Kolme akselin.
Ai ai ai, hei, lukkoja päälle, lukkoja päälle. Ei. Annetaan Samille pari vinkkiä tossa noin. Kaikki renkaat ei sudi, ei ole lukot päällä. Sen takia se jää tähän. Mitä siellä olla? No, ei sudi, ei pyöri. Kuka on se? Ei ku... Se on, hei, se on ristisutimista nyt. Löytäisikö vielä lisää lukkoja? Lukot on päällä kaikki. Vetoa kyllä on masissa. Ja siitä kun rupeat jo suoristelemaan, niin aiku se tulee nätisti. Tulee joka kerta lähemmäs petäjää. Ennen kosketusta. Hipasusta ei pidetä. Jos mä käyn hakemassa se SK:n ja hinaan sut ylös. No. Sit mentiin taas toisenlaisella SK:lla uudelle radalle ja tää on niinku luonteeltaan vähän erilainen ja okei, nyt löytyykin kiveä ja kanttarea ja kaiken näköistä juurakkoa ja äänethän tässä on kyllä nyt hyvät. Oh jee. Yeah. Tässä perussa ihan lukotkin vielä kytkee päälle. Oi, ajetaan tää ihan täyslenkki ensin ja katsotaan sitä oikopolkua. Oikopolkua sitten seuraavalla kierroksella. Oho! Katos. Pistä katos, sehän meinaa. Tää reitti onkin paljon kulmikkaampi. Tää on monttuisempi ja heittelee enemmän. Ja siellähän ne on tietysti, eikä ne sillä unimukilla pääse tuoltakaan tälläkään kertaa. Onkohan ne pudottanut rengaspaineita siellä? Ja mennään tonne ylämäkeen sinne ja kokeillaan, jos vaikka hinattaisi se sieltä ylös. Thank you.
kovempaa, isommalla nopeudella ei kyllä ei pysty ajaa täällä näin. Tää ei ole todellakaan nopeuslaji. Kyllä. Se on mentävä hitaasti vaan ja tasaisella vedolla. Ja... kovemmalla nopeudella jos yrittää, niin tästä... tää ratti lyö kyllä voimakkaasti käsille. Ja sitten rupeaa vaan pomppimaan ja menee vehkeet rikki. Oh. Ja tämmöisellä reitillä niin kuin ymmärtää sen, miten tärkeää on, että kuski on tukevasti penkissä kiinni. Ja mieluummin saisi olla vaikka semmoiset kunnon nelipistevyöt vielä. Ja sitten toi vasemman jalan tuki on kyllä, no se on kohtalainen tässä autossa. Saisi olla ehkä vähän parempi, enempi karhennettu toi lattia. Ja ohjauspyörästä kyllä täytyy miettiä tasan tarkkaan, ettei ota tuolta sisäkehältä kiinni. No muuten, nyt löi. Repii vielä peukalot irti. Jossain sopivalla kiven tai juurakon yli menee, niin se ratilla on ihan oma tahto. Nyt kun tekisi mieli kuivata tuulilasiin, niin en mä tiedä uskaltaako hyvin nopeasti tehtävä toi lasinpyyhkiöitten liike. Kakkosella on tultu koko matka. Ja sitten siinä on vielä pieni kanto. Uskoakseni renkaat kyllä kestää tässä näin. Niin, katos. Kyllä. Tutun turpon vihellyksen kuulen aina silloin tälle. Kuskin penkkiä olisi tietysti kohan voinut kokeilla nostaa ylemmäs. No, urat on kyllä kivat. Oh. Nani. Totta, miten nää pojat pärjää tuolla noin. Rupee olemaan kyllä kohta niin muralla toi ylämäki, ettei siitä pääse millään. Taas vähän se. Siellä näytetään tsemppiä. Oho, nyt ne on kivasti jumissa. Siinä on siellä on petäjä takana. Kälen. Isommat renkaat kuin tuossa Unimogissa. Ja ainakin kokeillaankin tuolta vähän taas toiselta nurkalta. Pitäisikö se mennä sitten oikein roheesti? Ja
jos kokeilis. Jees, lähetään tonne. Kun tosta en nyt sitten päässyt, niin peruutetaan tuohon varsinaiselle uralle ja katsotaan sieltä jotain kivaa. Tosta. Menisiköhän se ihan kolmosella. Täällähän se on hauskaa ja näin päin tietysti vielä. Tästä näin. Tää pomputtaa, pomputtaa, oh yeah. Täällä se on päästeltävä. Kun kerran pääsee. Hymy on niin leveä, että se näkyy jo taakkepäin. Noin, sen verran rauhallisesti. Sinne meni.